Hyvää vuotta 2024 kaikille. Ja tässä ei olekaan tullut videoita nyt vähän aikaan, kun oltiin muutaman päivän reisussa ja sitä ennen tapahtui semmoinen pikku vahinko, ettei näitä traktorihommia eikä muita pystynyt tekemään. Ja nyt sitten alkanut taas pikkuhiljaa tässä värkkäilemään ja nyt kun oli 37 astetta pakkasta, niin mulla oli näissä 30 pytyissä niin parisattaa litraa löpöä tuossa, mikä oli pumpattu tuosta farmisäiliöstä ulos, niin oli näissä nyt, että jos niissä on vettä, niin ne veet jäätyy sinne pohjalle ja se likaa. Ja parissa astiassa siinä oli sellaiset jääkamit tullut sinne pohjaan. Ei mikään isot, mutta jäätä kumminkin. Niin. Mutta kaadoin kumminkin kaikki sitten niin pöntöstä toiseen ja jätin tänä pohjalle vähän. Ja sitten yhdistin nuo pohjat tuohon yhteen pönttöön kaikki, että sopi tuonne pesukäyttöön ottaa ne löpöt. Sihin läpi, sitä ei silloin voinut yrittääkään, kun vaikka on talvilaatusta löpöä, niin eihän se mene sihistä läpi, niin nyt kun on lauhtunut, niin pitää laskea vielä kerran, että se sihti ottaa sitten ne roskat, mitä siellä on. Ja nyt pitäisi jyrättää Fordi käymään. Nyt se kyllä lähtee, kun se on nollan pinnassa jo tuo lämpötila. Hissukseen antaa lingon pyöriä, niin se ei lennä tuohon lautakasaan päälle, niin lautakasan vierestä sitten pannee vasta farttia, että ne lentää yli. Pitää tämä piha-alue lingota ensiksi auki, että sitähän ei tiedä. Huonona turra, että se vettää hyhmään tuota suodatinta sen kovan pakkasen jälkeen, että löpöhän täytyy olla kumminkin paljon kylmempää vielä, mitä tämä ulkoilma. Piti käydä vähän klapeja hakemassa tuolta pressunalta. Vasten ainakin 900 grammaa neliö se pressu tuolla, minkä alla ne on. Se on pakkasella niin jäykkä, että en mennä saada reunaa nousemaan siitä. Onko peltiä? On melko lujia nämä, oliko tämä Espegard. Sellainen verkkosäkki, niin yhtään mulle ei ole revennyt näitä. Yhdestä on mennyt silmä poikki, kun oli liina pantu siihen kiinni, enkä huomannut, että liina on vielä yhdestä kohtaa kiinni ja minä traktorilla nostin sitä. Siitä mä monta kertaa saapi saunan ja askarteluhuoneen puolelle lämmittää tästä säkistä. Sitten tulta kävi hakemassa toisen säkin, on niitä vanhoja säkkiä. Se on nyt aika lailla vajaava. Tämä alkaa olemaan niin lahoja, että jos on täytenä nostauttaa, niin siitä ei jää kyllä kuin nostokorva kyytiin. Tämmöisiä klapisäkkiä. Nämäkin on kyllä kestänyt, niin eli monta vuotta mulla on ollut, mutta osa on aivan sähköjä, mutta nämä, jotka ei ole aurinkovaloa saanut, niin ne on kestänyt vähän niin kuin pitempään. Niin pitää pistää tuonne katokseen yksi lava tuonne alle ja nostaa tämä sinne. Niin.
siinäpä se säkki oottelee. Joo, sitten pitää peittää vielä tuo toinen säkki, panna suursäkki päälle sille, niin se ei ainakaan jäävyä aina kevyt vetästä pois siitä. Sepä pärjää siinä. Joo, tuossa sanon, että ei ole nyt videota tullut, kun on tullut tässä pikkusen vastuksia, niin tuossa takana näkyy tuo poikkilanku tuolla 3 metrin korkeussa, niin minulla oli tarkoitus panna nuo kajakit sinne talvisäilytykseen, että sitten tästä suunnasta vettää vielä muutama lankku poikittain ja sitten niin kuin tuolta katoksen suuntaisesti työntää ne sinne. Ja olin melkein saanut nämä sitten laitettua ja olin tuon viimeistä kiinnitystä tekemässä ja kiikuin sitten näillä tikkailla. Ja tietenkin oli työkalu kummassakin kädessä ja astuin tähän. Lähdettiin tulemaan alaspäin, että olisinkohan ollut jalat jossakin tällä korkeudella tai tässä. Lähdettiin tulemaan, niinhän tämä tikas lähti kiertämään tällä tavalla tästä tolpasta ulospäin. Enkä sitten enää tuosta pylhyvästä tuolla saanut kiinni, se oli tuolla, niin tuolla seinänlaajassa. Se oli 2 vaihtoehtoa, kaatua kyljittäin nytten työkalujen päälle ja tai sitten umpimähkää hypätä taaksepäin. Ja niin kuin pienempänä pahana sen taaksepäin hyppäämisen, kun se tuli kipeä lonkka lyö tuohon siihen työkalujen päälle ja hyppäsin taaksepäin. Ja no siinä oli hyvää tuuria sikäli, kun siinä on sillä kohtaa tuo autonosturinne varret, mitkä niin kuin nostaa sen, tai mitkä palkit ne nyt on. Ne jalat sattuu onneksi niiden väliin, että se ei kumpikaan jalka osunut niihin. Mutta nyt on kyllä sitten tiennyt tippuneen, että tuskista rikki meni mitään, mutta polvitaipeet on ollut semmoisia, että ei ole paljon tehnyt mieli sen kummempaa tehdä. Tässä joulun jälkeen oltiin muutama päivä reisussa ja käytiin tuolla eteläisemmässä Suomessa tuurissa. Ja, no tuurissa oltiin tietenkin yksi yö. Ja sitten sen takia ei ollut koskaan käyty sen kautta ja nukuttiin siellä ja sitten mentiin Lohjalle. Oltiin siellä 2 yötä ja pakkaset ei ollut mikään kovaat silloin, kun oltiin tuurissa ja Lohjalla. Mutta sitten se takaisin lähtö venyi niin pitkään, niin ajettiin tuohon Juvaalle ja oltiin Juvaalla sitten siinä matkaparkissa yötä, ja missä saatiin kumminkin autoon sähkö. Niin sitä lämmittimistä sen verran, että tässä on laitettu syksyllä se TT-termon 1500 wattin letkulämmitin. Niin Juval oli 20 aamulla pakkasta ja pani sen letkulämmittimen päälle, niin se oli semmoinen 3-40 minuuttia
niin kun meni ja väänsi autosta virra päälle, niin se näytti 60 astetta lämpötilaksi. Että se on kyllä hyvä lämmite, jos se vain kestää. Tietenkinhän on muita ihan samanlaisia, mutta mulla ei ole mitään muuta kokemusta kuin tuossa, ja sekin on aika vähäisiä. Tämähän on tämä transporteri varmaan lähtemään käymään, mutta nyt kun tuli nuo pakkasten jälkeen, kun se lauhtui ja se putosi semmoiseen, oliko se 24 ja, vai 20. Ja. Tämähän olisi ollut varma lähteä käymään, kun piti lähteä käymään tuolla asioilla hakemaan pakettia matkahuollosta, niin kun se kerkeä lähteä takaisin. Niin, oli tuo traktori tämän edessä. Sitä ei voinut laittaa käymään tätä. Ja sitten panin ajattelin, että no, sitten se on Volvo. Löin vepaaston päälle siihen ja oli 10 minuuttia ollut päälle ja kävelin tänne. Ihmettä, että onpa nyt hiljainen, kun ei kuulu mitään. Niin sehän oli vepaasto alkanut käymään ja panin sen uudesti. Napsautin käymään ja se vähän aikaa huristeli ja sammu ja herjasi tuota, että akun varaus liian vähäinen. Sitä kokeilin muutaman kerran ja panin sitten vielä latuuriinkin sen. Ja sitten siinä on moottorilämmitin olemassa. Mutta mietin, että lämmittääkö se mitään. Se on semmoinen surkea säteilylämmitin. Onko se edes kunnossa. Ja ei sitä saanut millään käymään. Ja takia en alkanut tarttaamaan, kun se ei alkanut lämpiämään. Niin sitten piti emäntä Forti panna roikkaan, no se jyrähti nöyrästi. Vaikka Volvossa on vepaasto toimii hyvin, mutta se on tämmöistä lyhkästä matkaa, jos ajat ei käy missään kauempana. Se muutaman kerran käynnistää sillä vepaastolla, ettei se kerkeä latata, niin kyllä se akku on sitten aika finaalissa. Että se täytyy ottaa tuo pohjapanssari pois ja katsoa, että minkälainen se lämmitin oli tässä. Ja jos se on pelkästään se säteilylämmitin, että siinä ei ole mitään tällaista letkusysteemiä, niin kuin joissakin näkyy olevan, että se on semmoinen murikka, missä menee letkut sisälle, niin ei mitään muuta kuin alhaalta letku poikki ja letkulämmitin tähänkin. Että tämmöisiä hommia se on nyt ollut, että pitää lähteä vielä nuo lavat hakemaan tuolta puupaikalta pois ja vetää se pressu takaisin. Ravata niin pian lumia pois tämän lingon päältä. Nyt kun on aivan kohtuulliset pakkaset ollut, niin tuossa on ollut videota, että kylmäkäynnistys miinus 35 ja 37. Niin vaikka se auto tai traktori suostuisi sille pakkasella kylmänä lähtemään, niin mitä järkeä siinä on? Ajattelin, että kyllähän se olisi mikä tahansa vehe panhan yli 30 asteen pakkasesta kylmänä käymään, niin kyllähän se aika karkea ääni on. Paitsi onhan siellä kyllä semmoisiakin, että se hörähtää ihan iloisesti ja alkaa käynyt, että ei ole kyseessä kylmäkone. Että on joku ollut sitten roikassa kauan aikaa ja parhaimmissa on tietenkin se, että kone ei ole edes kuurassa tai auto, että se on ollut tallissa. Me ei ainakaan pane huvikseen traktoria käymään, kun vähänkään enemmän pakkasta tai ei ole mitään. Tai eihän mulla ole mitään niin välttämättömiä hommia olekaan.
Jaha. Pikkuisen se alkaa hämärtelemään, että jos kävis vielä kiskomassa tuon tienpätkän tuolta, mitä tuossa aamupäivällä veteli. Se on pikkuisen jäähtynyt siitä, tuota, niin siinä oli männyn oksa tuossa tiellä ja se ei mikään iso ollut, mutta sai se sen aikaiseksi, että se tukki lingon. Ja nyt kun se oli vähän aikaa ollut sitten ajamatta, niin se alkoi tuota taas heittämään. Onpa molemmat luukut auki. Jaa, on se sen verran märkä, että lumipallo tulee. Heitetäänpä kiekka tuolle, niin se oli tämä päivä sitten tässä. Kiitoksia, jos kehtaisitte katsella, että mitä täällä on puuhailtu viime aikoina.